Tervetuloa seuraamaan Manhunt 2 peliä. Ja näiden videoiden aikana aion pelata siis Manhunt 2 läpi tarinan meinaan alusta loppuun. Tämä on stereoscopic mode, eli tässä ei ole mitään sensuuria. Sellainen varoitus kaikille. Ja sen lisäksi tämän pitäisi olla visuaalisesti parempi kuin esimerkiksi PlayStation 2 versio. Mutta en ole pelannut itse koskaan PlayStation 2 versioita enkä muita versioita, joten en osaa sanoa, että onko tämä paljon visuaalisesti siis paremman näköinen tämä peli. Mutta pitemmittä puheitta, aloitetaan siis peli kohta. Katsotaan ensiksi nämä asetukset ja sitten mennään peliin. Eli olen tässä harjoitellut jonkin aikaa, mun oli vähän pakko harjoitella, koska mä en tiennyt tästä pelistä paljon mitään, mun piti opetella näppäimiä ja vähän tätä pelin kulkuakin. Mutta aloitan silti alusta. Eli videoasetukset ovat tämän näköiset minulla. Tässä on tämä Screen Noise FX-efekti, eli näytän millainen se on, mutta sitä en tule tämän pelin videoiden aikana pitämään päällä. Että se olisi parempi teille. Kontrollit ovat tällaiset. Valitettavasti kontrollit eivät toimi oikein. Tai siis ne ei tallennu ainakaan itselleni nämä kontrollit, kun sammutan peliin. Ja käynnistän uudelleen. Difficulty on tuossa, mutta ei siitä sen enempää sitten. Peli, sen verran, että mistä peli on ostettu, niin tämän voi myös ladata tietysti, jos haluaa laittomasti. Mutta peli on ostettu Amazon.comista. Maksoi $15. Siitä on jo aika kauan aikaa, kun mä tämän pelin ostin. Varmaan puoli vuotta, ehkäpä. Mahdollisesti. Ja semmonen vihje, että jos ette pysty ja varmaan tätä ongelman tuutte kohtaamaan, jos te tätä peliä aiotte sieltä ostaa, niin teidän pitää vaihtaa tuo teidän se maa, mikä siellä on. Te valitsette tietysti, kun teette profiilin Amazon.comin, niin teidän pitää valita teidän maaksi United States. Itselläni oli Finland, mutta se valitti, että ei tätä voi myydä suomalaiselle. Eli täytyy laittaa US. Se ilmoittaa kyllä sitten siinä vaiheessa, kun yrittää ostaa peliä, että tätä peliä ei myydä kuin United Statesissa sun muuta. Oliko siinä muita maita kanssa sitten? Anyways. New game siis, ja toi on selvä homma. Aloitetaan seinillä, koska Insane ei tuttu mulle vielä. Ja vedetään tuon tallennuksen päälle. Do you want to override this dad? Joo. Yes. Game saved successfully. Ja sitten tässä tulee harjoitus, jonka skippaan. Syystä, että olen monta kertaa se tehnyt jo. Skippaamme myös tämän ja skippaamme myös kaikki tämmöiset videot, jos niin kuin on pakko. Että sanotaan tällä, että jos niin kuin, tai sanotaan tällä, että oikeasti jos mä vahingossa skippaan videon, niin sitten skipataan, mutta muuten en. Tässä pitäisi tulla tämmöisiä videoita kanssa, mutta mä skippaan ne tarkoituksella, koska mä haluan vetää tän täysillä läpi, niin täysillä kuin mä osaan ja pystyn. Okei, asia on selvä. Toi ei ollut mikään video oikeastaan. Tää pitäisi olla ihan helppo vielä. Voisin kävellä tietysti sivuuttaenkin, mutta sitten otetaan meidän paras herramme. Katsotaan miten tää menee. Mä hyvin meni. Ei se mitään kuulu. Ja kato sieltä ensin tuoli. Kiva, kiva. Tästä spacesta menee päälle. Tää äijä täällä hirtti itsensä näemmä. Teki itsestäsi oikein nyrkkeily. Säkin voi harjoitella lyömistä. Kiva juttu. Joo. Täällä ei oo mitään, mutta kun toi yksi jätkä, joka seisoo. Hyi! First person. Minun kaveri on ihan oikeassa, minun pitää tappaa se. Sulkekaa silmän ja sitten pystyy katsomaan. Se ei ollut vielä edes paha, mutta joo, jatketaan siis matkaa. Niin nopeasti vaan, kun
kykenen. Nyt se alkoi oksentaa jo. Tässä vaiheessa. Juoksinko liian kovaa, kun tuli ylös? Oh my god. Mikäs toi nyt oli? Tää kuoli tähän sitten. Mikähän sillä mahtoi olla? Onko se jotain lääkkeitä vetänyt? Eikö toi jotain juomaa? Tulenkohan mä nyt saamaan turpaa, kun mä yritän hakata tää? Noni, eiköhän tapella. No mitä, mitä? Tapista pitäisi puolustaa. Minähän yritän tapista. Turpaassa. Kuole. God damn it. Siihen sinne delas sitten. Well done. Blue targetti on noin. Joo, täällä ei oo mitään. Onks täällä mitään? Käyttä pidempään ei tainu olla. Mä en muista meidän enää näitä paikkoja. Täällä on. Täällä on tämmönen. Healthia todennäköisesti. Sitten täällä on. Hups, tota ei lyssannut käyttää. Tää hassun näköinen pää tuli epäällä. Mun meni tässä viimeksi aika kuinka kauan aikaa, kun mä sain tapettua, kun mä olin ihan paniikissa. Joo. No niin, se meni pilalle jo. Tai ei mennyt. Se kattoo kyllä vähän väärään suuntaan. No joo. Älä sytten, kun ei se näe mua. Olis tullut mennä toiselle puolelle, mutta en mä tiedä mihin suuntaan se kattoo. Mä en halus joutua tappeluun. Tappetaan se kuitenkin. Oh my god, etsä nyt sinne kato. Shit happens. Alright. Ai siellä oli kynää, mä en huomannut mut ollenkaan. Mä en oo nähnyt tää aikaisemmin tuolla. Mä taas. Tää on vielä auki nyt siellä. Checkpoint. Tässä kohtaa voisi tallentaa. No juoksi seinää päin. Kuoleeko se tosiaankin toho? Seuraavaksi täytyy mennä hissiin. Siellä tapellaan. No nyrkkeilymatsi menossa. Uimaa. Kumpihan voittaa? Luulisin, että tohtori voittaa. Sillä on sieltä ylivoima. Nyt tekee rauhansovintoa, tai sitten ei, tohtori ei suostunut rauhansovintoon. Tohtori vetäisi takas. Jaaha, täällä tohtorit pitää omaa kivaa näemmä. Hakkaa potilaan hengiltä. Moro! Onks te sokeet, eikö te nää mua? You are crazy. No niin, sit mennään. Hissiin. You can rewire your pictures, joo. Sellaista. Onks tää kynä? On tää kynä. Täytyy pitää tätä kynää tuolla taskussa, koska jos joutuu hakkaamaan, niin mä en halua käyttää tätä kynää tappelussa, kun mä tuhlaan se sitten. Kun nyrkeillä oikein ei voi tappaa tolle. Tai no, en mä tiedä, tossakin on muuten joku lattialla. No. Harmi, ettei tässä voi pitää toista. Tästä ei tainnut tapahtuu mitään. Rikki. No, exit on tuolla. Harmittaa vaan, kun mä en saa tuota kynää. Mitä ne mahtaa tehdä? Mä yleensä tälleen seinään vasten menen. Yleensä katon tälleen vaan.
riippuen tilanteesta tietysti. Come on. Tää ei mennyt ihan putkeen nyt. Damn. Jääk! En mennyt ihan putkeen tänne. Kun mä juoksin vahingossa, kun mä oon tottunut juoksemaan. Tuttu, se johtuu tosta Counter-Strikeista. Mä painan aina shiftiä, vaikka mun pitäisi painaa kyllä ihan jotain muuta. Kontrollia nimittäin. Finish him! Damn. Mä olisin halunnut tappaa se takapäin. No, ei se mitään, jatketaan matka. Mä en tuhlannut sitä onneksi. Tää mun kynää tai tätä mikä onkaan. Tätä saa onneksi healthia. Kun tuli tänne pikkuinen mokkaa, viimeksi mä en epäonnistunut tota. Mä menin sinne kulmaan piiloon. Tonne kulmaan mikä tossa on. Vasemmalle. Äkää nyt hakaatko sitten, se ei tehnyt mitään. Ase tämmös ase. Hakkaa teidät. Let's go. Toi ei ainakin tehnyt itsemurhaa. Tämän mä mukaan sen kanssa viimeksi. Mä juoksin tänne niin hemmetin nopeasti, niin... Siin kävi sit mitä siinä kävi. Mä mukasin taas. Mä en ymmärrä, miten mä voin mokata tänkin. Tai oikeastaan mä mukaan sitä viimeksi, niin mä ihmettelin, vaikka mokasin sen nyt. Ja mä juoksin tänne meinaa viimeksi niin kovaa ja sitten vähän meni pilalle. Mulla olisi pitänyt ilmeisesti mennä johonkin piiloon varmaan. Tai en mä tiedä, mitä mä olisin tossa tehnyt. En mä täällä tossa ei voi ainakaan juosta, sen verran mäkin tiedän. Täällä on varmaan sellainen tilanne, että jos sä täytyy joko... No joo, mä olisin päässyt nopeammin olisin päässyt tilanteen ja myös mä olisin vaan hakannut sen hengiltä. Koska jos mä olisin jäänyt odottelemaan sitä, että miten se kävelee tätä reittiänsä, niin siinä olisi mennyt aikaa ihan turhaan. Joten ehkä näin oli parempi, kuitenkin. Kiva. Mitä on kynä? Viimeks mä en tehnyt sille näin. Shit happens. Onks täällä mitään? Ei täällä enää mitään tainnut. Muuta kuin tämä. Niin on. Mun meni tässä aikaa hetki tajuta tää viimeksi, nyt mä en tiedä sen oikein heti. No hyvä, että se sanoo sentään ton, ettei loppuun asti sanon. Tää on aina tämmönen tilanne. En tiedä mitä pitäisi tehdä. Kartassa ei nyt ainakaan näy ketään. Mä tein samalla lailla viimeksi täällä. Lol. Et voi. Harmitti, että tässä on rikki. Mä olisin mieleen vähän hajottanut. Tuolla nukkeli jossain on fucking kaasi. Ei hemmetti. Perkelee, mä en ehtinyt sinne. Mä olisin pitänyt katsoa karttaa. Come on, et sä nyt voi hakata tolleen mua.
Tule tänne. Kää. Come on. Bitch. Noin paljon menee healthia taas. Mitä mä viimeksi muuten edes tein? Mä edes muista. Eikö mä juoksin vaan portaista? Ei. Mitä hemmettiä mä tein? Mä en oikeesti ei muista. Helttiä. Tekis mieli vaan koko ajan juosta, mutta täällä ei saa oikein juosta koko ajan. You must have a weapon to execute. Plumber, bla bla. Äätäks taas juoksemaan. Näkää nyt huutako siellä. Ette pääse ulos sieltä nyt. Tiedätte sinne nyt. Ja tässä oli tämmönenkin, mä huomannut. Mulla on tämä vieläkin. Eikö mä sain tän jostain? Let's go. Tässä meni mulle hetki, kun mä tein tän jutun. Täällä on tämä. Nyt täällä on tämäkin. Tai tonne tulee toi. Toi seisontolla vaan. What the hell? Tuonne tulee se toinen ukko. Kaikki pitäisi tulla. Se tuli viimeksi ihan hemmetin lähellä. Se se toinen ukkeli mahtaa olla. Ainakin täällä on välineitä, joilla tappaa. Nyt tuon näkyy se toinen. Minne se tällä kertaa menee? Siis tekeekö se mitään? Toi vaan siellä tossa. Jack, se kattoo tänne. Ei näytä se kauhean hyvä. Se meni vähän pilalle tää homma nyt. Tää on se. No niin, nyt tää ei mennyt hyvin. Tää ei mennyt ihan putkeen nyt. Voi voi, viimeksi ei käynyt tälleen. Gag. Meni liian kauan tuohon miettimiseen aikaan. Ei vaan kahdoin tuohon emmetin pönttöön, niin meni vähän pilalle. Sitä yksi mahtaneen olla maksan tuolla jossain. En tiedä missä on, mutta... Go on. Don't leave any witnesses. Hide the body in the shadows. Sitä mä tässä yritänkin tehdäkin, mutta... Tästä nyt ukkelin nostika sitten. Tällainen... No, tapetaan nyt toi ensiksi. Tapetaan nyt toi toisen ensiksi sitten. Perhana, kun se on tuolla kattoo, onkin ihan... Joutuu kävelemään hemmetti, se on hidasta toiminta. Kattoo ton. Oh god. Mistä mä en sit tiedä kuinka kauan se tossa seisoo. Kyllä varmaan aika kauan seisoo siinä, mutta... Se on nyt tästä mennyt.
Ainakin sieltä tätä ruumista näin. Oh god. Täytyy ottaa tää valmiiksi käteen jo varmuuden vuoksi. Niin suuntaan se mahtaa kääntyä. Tää ukkeli pitäisi ottaa se tosta niinku... Siis se otti viimeksi ton kyllä ton ukkeli tuolla nosti. Nyt ymmärrän miksi se nyt ei nosta. Ja tossa on tuo kuva. Ei se kuvaa kyllä, mutta... Se on lyömiskuva varmaankin. Vaikka katsoa asetukset, kun... Controls. Tuolla on movement. Ei vain action. Pick up F. Block tap menu jumpla. Manual. F use. No niin, nyt se otti se. En tiedä mikä siinä kesti sitten. Mä en ymmärrä, miksi mun olisi pitänyt nostaa tän jäpäin, koska tuota se on pimeässä jo. Pitää pitää pohjassa jotenkin. Tämä pidin kyllä pohjassa, mutta se ei vaan nostanut sitä. Eikö niin, juu, tässä on tehty tällainen tyhmästä, täytyy pitää pohjassa. Mä en ymmärrä, minkä takia tämä F pitää pitää pohjassa. No joo, kai se joku selitys. Nyt se on siellä vieressä hienosti sitten. Ottava tunia. Ikuista unta nimittäin. Aha. Älä mene sinne autoon. Näin mä sä meet. Niin 17 minsa. Hunters killed 12, Hunters executed 7, Enemy executions. Style points 2/5. Mitä? Jes, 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 tää on vaan matkaa. Time. We have to get to the house. Wait a minute. I used to live around here. Not anymore, Danny, but there's something in that house we need. Something you left for yourself. We've got to be quick. This is the first place the project will look for us. How do you know all this? Danny, listen. It's a manhunt, and they won't stop until we're both dead. Come on. Let's go. Täytyykö meidän tosiaankin lähteä? Watchdogs. They got here fast. Who are they? Oh god. They're the project's cleanup crew. Shit! What are we gonna do? Do? We're gonna do what they trained us to do. We're gonna kill them. Siis hää? Mähän pidin sitä. Mitä ihmettä? Tai en mä tiedä. Mä yritin ainakin pitää. En mä nähny mun kursoria rinnas. Yrittäisin kyllä estää sun lyönnit, mutta... Mä huuda apua. Siis hää? Mähän löin sua ensiksi. Vammainen.
nouse siitä. Mä en ymmärrä miten nyt tollain meni. Mä en mennä ymmärtänyt koko juttu äsken meillä. Jaa, se oli pussi. Sori. Ruka veitsi. Täällä ketään näy. Katsotaan muita paikkoja. Paikkoja, onks täällä mitään? Toi kuski ei taida olla ihan elossa. Vai miksi mä en otin yksi, missä se kaveri on? Kursori tuli tosi tyhmä. Mä en tajunnut sitä meinaa. En ymmärtänyt. Mut ei mä tarvikka. Mä en tehkä tätä vähän väärin, mutta... En tiedä mikä se oli liimapurkki. Mikä? Space when facing forward, what's the climb over space? Yo, sir. Mitäköhän mun pitäis tehdä? Vaas mä pitää kauheasti jääntä, jos mä edes tämän. Laula vaan. Onks tuossa seinä vai ei? Tuleeko se tänne vai mihin se menee? Ei. No niin, miten sitä nyt tälleen taas meni? Uskomatonta touhua. Miten tässä voi tehdä yhtään mitään, kun noin hakkaa kuoja? Kääk. Uskomatonta toimintaa tässä pelissä. Ei mikään paha juttu ole, mutta vähän niinku ihmettelin vaan, kun ei niinku... En niinku nyt oikein ymmärtänyt, mikä tässä meni niinku... vialle. Mä en enää viittin hypätä sitä aidan yli silloin, kun se ukko oli tuolla, koska mä en tiedä yhtään, että millaista ääntä se pitää. Olisi tietysti voinut katsoa, että karttaa on tyhmä. Okei, se pitää pienen äänen. Eli hyvä, että en hypännyt. Eli mun olisi pitänyt varmaan kiertää, tai mä olisin voinut oikeastaan niin kuin kiertää siinä välissä täältä sen takaa. Mutta enpä kiertänyt sitten, koska en mä tiedä, kuinka kauan se seisoo siinä paikalla kyttäämässä. All right. Mikä se on objektiivi? Find the old house. No mutta kiva. Mä otan pussi kädessä vieläkin. Ihme touhu. Mikä tämä on? En tiedä. Mutta sen verran tiedän, että... Okei. Pysykö mä soittamaan? Oliko se rikki? Tota noin. Selvä. Pullo. Find the old house. No tämmönenkin. Tässä piti pystyä hyppimään. Tai menee tällä lailla kiipeämään. Miksi et sä kiipeä sen päälle? Siellä voisi olla jotain. Okei, tää ei pysty kiipeämään.
Minkä takia mun piti tappaa noin ukot? Mistä mä tulin edes? Täältä. Sen verran mäkin tiedän, että tuolla ei ollut mitään. Mä oon ihan hukassa. Find the old house. Siis okei, jos mä löytäisin sen, niin mitä mun pitäisi tehdä? Kysymys on siinä. Siis kyllä mä sen tiedä, että tossa on joku talo ainakin tossa, mutta find the old house. All right. En tiedä, pitääkö ne vielä piiloon, mutta ei niitä välttämättä tarvii edes. Mut vie nyt kuitenkin. Jos se yksi ei ole kadonnut jo. Se on kadonnut jo. Mulla ei oikeesti ole mitään käyrä, mitä tässä pitää tehdä. Tää ei oo kauhean, ei oo kauhean selvä ohjeistus meinaa. Tää on se aika selvä ohjeistus, mutta... Mitäs kun minä en tiedä, miten sinne pääsee? Pitää ukko ainakaan yli tosta osaa mennä näemmä. Joo, ja mä en halua sanoa sitä, mutta jääks mä oikeesti jumiin tähän? En, pääsen pois vielä. Siis niinku... Sitä ukko valosassa. Yksi jalka. Find the old house. Kysymys kuuluu. Jaa, olisitte heti sanonut, että tästä pääse... Jumalauta. Mä yritin mennä sitä mennä jo kerran, mutta ei se mennyt. Tota mä just tarkoitin, että jos tässä on tommosia pieniä jippujuttuja, niin... This is the place. You left a drug in there that'll clear your head. Kiva tietää, onks mun pussi vielä? Oh. Täällä ei varmaan mitään, eikä sillä merkitystä. Equip the crowbar and press face to bring to change the... No. Equip mikä? Mikä tuolla? Awesome. Se on aave. Talossa on aave. Uskomatonta. What happened here? The project happened here. Search all the cabinets and trunks.
Okei. Okay. Kaikki. Kaikki vai? Okei. Okay. Rajoittu. Kiva. Ei siellä aika mitään oo. No VHS. Jos en väärin katsonut. All right, ei se täälläkään mitään. Pääseks tänne? Näin kerroskierrokselta ensiksi. Ei täällä ainakaan näy mitään. Kenen ei siellä sit varmaan mitään ookaan. Nää alakirjoitetaan sitten. Helttia. Tyhjää täynnä. Kyllä mä se sinne olisi varmaan saunassa, jos jotain oikeesti ollut, mutta... kaikkia, kauheasti, kaikkia tavaraa. Spooky. Täälläkin on yksi. Onko täältä mä tulin? Tänne pääsee varmaan sitten täältä vai? Holy shit! Täytyy tunnustaa, että vähän pelästyin tossa. Onneksi siellä on se noise effects pää. Effect pää. Not here. Let's try upstairs in the bedrooms. No. Kiva, kun kerroit. Tässä vaiheessa. Mitäs se kaatui siitä? Ja itsestä. Uskomatonta! Näin sitten yläkertaa, sinne mä olisin menossakin. Kaikki tippuu täällä, saatana. Kaikki tippuu! Am I going crazy? Joo, oot menossa tai tulossa hulluksi. Mielenkiintoinen väline. Mä mieluummin tätä käytä. Okei, täällä ei oo mitään. Kai. Aika usko, että on. Täällä ainakin on tavaroita tai kaappeja, mitä voi avata. Se on iso kaappi. Ei sitä saa auki. Unbelievable! Melkein ehjä televisio. Taisi olla. Nice. Now all we need is a syringe. Try the bathroom. No, eihän minä tiedä, missä se on. Place.
Start at the basement. I'll search the bedroom. No, minä en tiedä, missä se on. Eli tuolla näkyy kartas. Jaa, toi tarkoitti tota. Olis pitänyt etsiä joku satana. Nyt ei mennyt taasko hyvin. Kääk. Come on, et sä voi olla tommonen. Tappakaa mut vaan, koska tota meni vähän överi. Siis mulla ei ole mitään käsitystä, mitä toi iso nuoli tarkoitti tuossa kuvassa. Kun se on kauhean iso. Tappakaa nyt mut jo, perhana. Olisin mä ehkä selvinnyt, mutta... Te näytetään sitten. Tapaa mut jo, lyö nyt turpaan. Kiitos. Eikö tuo kuollut vieläkään? Toi yksi. No joo, saa toi vähän epäonnistua. Grimmins! Benchek! Where are they? I've had enough of these amateurs. Sweep this place. Start at the basement, I'll search the bedroom. Ei täällä ole mitään niinku pimeätä paikkaa vai? For real meinaa. Toinen tulossa vai? Mä en ymmärrä tätä kuvaa, että mitä se tarkoittaa. To be honest. Se on pimeä kohta. Se näkee mut kyllä varmaan siltä. If we stay here, we're dead. Trust me on this one. Do it before it's too late. No, tiedän, et sit näet. Miten toisen kanssa mahtaa käydä, kun mitään hajua niinku... Sitä menee siis... Toi kaudetta on objektiive. Toi sininen pallo siis on objektiive tuolla. Okei. Okay. Onks toi kellarissa? Missä toi on? Häh? Siis hetkonen. Bathroom. Siis miten toi tuli tänne? En tiedä mistä tulit, mutta jättäkää sen. Mä oon nyt ihan pihalla, hei tässä. Häh? God damn it! Näet sitä hakkaa, hakkaa tota. Hakkaa nyt sitä oikeeta jätkää tässä. Oh god. You taste that in your mouth? That's bloodthirst. Tastes good, don't it? Siis hetkonen. Jaa, se piti täältä mennä. Okei, okay, nyt mä tajusin. Kiva. Onneksi tuli sieltä ikkunasta, koska mä en olisi ollut ihan hukassa muuten. Ja mitä mun piti täällä tehdä? Mä en oikeesti tiedä. Mitä helvettiä? Mitä siinä sanottiin? Meet Leonie the Hallway. No okei. Okay. Kääk. Oh fuck. Shit, another watchdog. Take him out. No miten mä sanotaan? The executor from elevated platform press and hold mouse over there.
Siis mitä ihmettä? Siis ei tosta niinku... Mistä mä tiedän tota... Mä haluan epäonnistua tähän ihan tarkoituksena, koska mä haluan tietää, mikä tossa meni vikaan. Mun on pakko saada selville, mä annan restarttia. Mä haluan tietää, mikä tossa meni nimenomaan vikaan. Ja siinä sanottiin, että jos mun vaihtuu joku... Mä en tiedä, mikä, mitä se tarkoitti sille kyllä, mutta mä en nyt nähnyt mitään muutosta tossa. Toi oli kyllä semmonen virhe, että mä en anna anteeksi itselle jotosta kyllä, tota kyllä. Koska mä en opin sitä peliä, jos en mä niinku tiedä mitä tapa meni vikaan niin. Täytyy tappaa näin nopeasti vaan. Tai niin nopeasti vaan pysty. Sitä jätkälle tulis vaan tänne. Tän takia ei aloiteta pahimmasta levelistä. Koska. Okei, tässä tuli kiire siis kai. Mä väärällä puolella nyt tässä oli täällä. En tiedä miksi tää tuli tänne, vai kuulusten tullut tänne edes. Tuleeko se tänne vai mitä tässä on kyse? Se on mun takana, niin seinän takana meinaa. Noniin. Oh god. Are you fucking kidding me? Näin mä. Mun olis muuten pitänyt tosta ikkunasta vaan mennä antaa ton olla. Mitä, miksi mä sen tappanut? Oh god. Siis mitä se luki oikeesti? Mun on pakko näin. To exit from an elevated platform, press and hold mouse when your sensor is above an enemy. Siis mä en, siis kun mä en edes näe missä toi ukko on. Okei, nyt mä tajusin missä mä tein virheen. Eli mä tein sen oikeastaan, mun piti seurata tuon ukkelin liikettä vaan, mutta kun mä en tunnistanut sitä sen asennon vaihtumista tuon äijän meinaan, kun se vaihtoi sen, niin olihan se kasi. Sen takia. Ei tietysti kauhean hyvin mennytkö tämä paikka, mutta... No. Style points. 1/5. Meni vielä huonommin. Joo, tota noin. Joo, mutta hei, tämä video oli tässä ja tota, jatketaan seuraavalla kerralla. Sitten toivottavasti on parantunut, tämä meinaa meni oikeasti älyttömän huonosti. Mä en voi uskoa, että tämä meni näin huonosti. Mä en olisi oikeasti voinut uskoa, että seuraava menee vielä huonommin kuin se ensimmäinen. Mutta ehkä tästä oppii sitten enemmän, kun pääsee pelissä eteenpäin. Että onneksi en aloittanut siellä insane-tasolla, koska... No. Ja mä tosiaankin tarkoituksella tapata itteni välillä, koska jos en mä niin oikeasti käsitä, että mikä meni vikaan, niin sit mä mahdollisesti tapatan itseni. Mutta kuitenkin, tää oli ensimmäinen osa ja jatkoa tulee kyllä, jos ei mitään ongelmia tule tota
ääni- ja nauhoittamisen kanssa. Joten kiitos kun katsoitte ja ensi kertaan.